Isä! Otto! Isä on täällä, hei. Mä tuun nukuttaa sua. Voi lapsi kulta, nythän on jo aamu. Olit sä töissä? Kirjoitin. Tuleeko se valmiiksi? Joo. Mikä mä oon siinä? Poika. Mitä se tekee? Se pelastaa kaverinsa hengen. Miten? Eikö se kaveri sen takia kuole? Jaa. Mitenkäs se olisi mahdollista? Liikenteessä. Kääntäis se just pois tieltä, kun auto tulisi. Olisiko se niin kuin sen suojelusenkeli? Niin. Toinenkin voi auttaa toista. Ei aina tarvitse ajatella, että itse pitää tehdä kaikki. Vaikka tuhoutuminen monesti onkin itsestä kiinni. Mitä on tuhoutuminen? Sitä kun ei enää jaksa. Vaikka kaikkensa yrittää. Niin. Ja uudelleenkin. Ja vieläkään ei onnistu. Niin. Voi sanoa armoa. Niin. Nukutaan. Nukutaan. Sä oot mun rakas poika. Isä rakastaa sua. Mä rakastan sua. Hyvä yötä. Jätin taakseni aukion, jolla kubismi keksittiin. Pariisissa koen päässeeni irti kaikesta siitä, mikä ahdisti minua lopullisesti, myös roolistani. Dramatisoituani elämääni jo tarpeeksi. Koen, että näin on parempi. Istun Luxemburgin puistossa ja kuvaan pienellä kamerallani ihmisiä. Näin saan heidät osaksi elämääni, tarvitsematta sitoutua heihin, tarvitsematta ottaa vastuuta heistä. Maallisen vaellukseni loppuun minulla ei ole aineellista huolta. Henkivakuutusrahat riittävät kyllä. Itse asiassa minulla ei ole syytä mihinkään, vain kasvot kuvaruudussa. 10. päivänä Pariisiin tulon jälkeen sain viestin Suomesta. Ilona ja Otto olivat kuolleet liikenneonnettomuudessa. En tiedä, missä heidän suojelusenkelinsä olivat silloin. Sinä päivänä satoi. Kuvasin sen sateen. Se oli minun itkuni tästä kaikesta.